Maki morjesta! Meikäläinen on hommannut uuden auton ja se on tossa takana. Se on nimittäin ihan jäätävän rouhea vehe. Ennen kuin minä paljastan teille ton uuden auton, niin mennään ajassa pikkasen taaksepäin. Kuajossa Mercedes-Benz GLC 17 vuosmallin AMG Styling. Viime joulukuussa meikä osti tämmösen GLC Mersun. Tää oli aika orkkis, sille ei ole tehty oikein mitään muuta kuin kromidelete ikkunalistoihin ja vähän tummennettua lasia. Tää oli tämmöset 22 tuumaiset vanteet, ne oli ehkä ainut semmoinen spessujuttu, mitä tähän kuulu mukaan. Rupesin tuunaa sitä, laitoin etulippaa, vaihoin maskin, astinlaudat, vähän takaspoileria, sitten tottakai nämä isot vanteet tähän alle. Niin sit tulikin aika hyvän näköinen vehe. Mut se ei kuitenkaan palvelu ihan täysin meidän käyttötarkoitusta. Pitkään tässä on sit miettinyt, että mitä vois keksiä tilalle. Et loppupeleissä kun harrastaa maastopyöräilyä, motocrossia ja kaikkea siltä väliltä, niin ei se vaan niinku tommonen perusauto toimi. Et siinä pitää olla joko lava tai sit se pitää olla pitkä pakettiauto. Meikällä oli vuosi sitten tämmönen 99 vuoden Defenderi, eli 25 vuotta vanha, meikäläisen ikäinen. Erikoista tässä oli se, että oli kolmepaikkainen pakettiauto. Totta kai jatkuva nelikko, kaksipuokki turbodieselikone, mikä oli ohjelmoitu. Se oli ihan hauska laite. Mut pohjimmiltaan sitten siellä ei ollut minkäännäköisiä äänieristyksiä hytissä, aika pieni se hytti. Ja siellä istuttiin semmoisessa tosi kumaras asennossa, mikä oli sit puuduttava pidemmän päälle. Ja itse tulee kuitenkin aika extemporea tehtyä semmoisia reissuja. Jotenkin semmoisen autolle ei sitten mielestä lähteä reissuun, kun se on se matkan tekeminen semmoista, että joudut pysähtyä joka sadakinsa välein. Tätä Defenderihan rakennettiin, tehtiin siitä kontsaa. Pohjimmiltaan tuli aika hyvän näköinen, mutta se ei silti vastannut ihan sitä, mitä minä halusin. Laitoin se Defenderi myyntiin. Se ei kerennyt olla oikeasti kuin viikon kaksi myynnissä, niin se lähti. Et se on sen verran kuumaa tavaraa. Mut nyt on löytynyt semmonen vehe, mikä täyttää nämä kaikki kriteerit. Siinä on 5 paikkaa ja siinä on lava. Ja tässä sitä taas ollaan, työnnetty kädet syvälle paskaa. Tää on ihan hullu vehe. Ja se on Land Rover Defender malliltaan 130 ja Crev Cappi. 2008 vuosmallin. Ihan jäätävän rouhea vehe. Meikäläisen on iskenyt pikkaan semmonen, että onkohan me jokin jengi. Onkohan me rikollinen. Kattokaa sitä, pikkasen se on rouhea. Ruvetaan käymään läpi, mitä tää niinku pitää sisällä. Huomataan, niin täällä on jotenkin niinku kirkasta valoa täältä. Takana. Se on LED-valo. Sitten tähän on vaihdettu kokonaisuudessaan tää keula. Kaikki nämä partsit on vaihdettu. Defenderissä käytetään aika paljon tää turkkipelti joka paikassa. Se on niinku se juttu, eli alumiini. Tää on ihan oikeesti niinku kunnon rautaa. Tää on semmonen, että täällä voisi ajaa vaikka holvista läpi. Kunnon vetosakkelot vietty tuonne runkoon. Tuossa menee runkoputki tonne. Täällä on perus Defan pistoketta. Sitä ei muuten viime vehkeissä ollut. Saa talven lämpeneet tän. Kossi. Mitä kossit? Ajovalot LEDiä ja myös kaikki vilkut LEDiä. Täältä löytyy ihan hervottomattomasti mutikat alta. Mä en edes tiedä, minkä kokoiset nää on. Nää on varmaan joku niinku 305. Yli 30 senttiä leveet. 70 tää profiili. Tässä on peltivanne ihan perus. Tommonen lukkokehä tossa. Tää on itseasiassa yliteivattu. Tämmöseksi niinku mattaharmaaksi. Huomataan, että tässä kyljessä menee turkkipeltiin. Täältä löytyy astinlaudat, järeet, putket. Vetty kunnolla tonne runkoon kiinni. Pikkasen se lähtee. Tässä huomataan niin aikaisempaa Defenderi. Täällä on toinen ovi täällä takana. Tää takaa pystyy mennä käytännössä tuohon sisälle. Täältä löytyy lava. Defendereissä erikoista on se, että kori on alumiinia, eli se ei ruostu. Lavalle meno tapahtuu näin, tosta renkaas kiinni, noin. Ja nythän me ollaan lavalla. Täällä on tämmönen pikku söpö uima-allas. Tähän voi levittää vaikka pressuja olla tässä jätkien kanssa paljussa sit. Vettää paksuu pölliä tosta. Pitää jätket. Tää haulikokaa olla jossain passissa ja naakka lentää tuo, niin vetää se siitä niin. Tää on pikkasen röpelö tää pinta, niin tää on joku kumimaalityyppinen, tai sit tää on niinku raptormaalia, semmoista lavamaalia, semmoista jännää. Ei kun on tää kumimaali itseasiassa. Huomataan tästä, niin se vähän niinku rakoilee tosta. Hypätään alas, siellä ei mitään sen kummempaa. Taakse myös vaihdettu LED-valot. Sit näissä LED-valoissa on tämmöset kivat suojakuvut tossa päällä. Se tuo vähän sen semmoista partsia. Täältä löytyy todella jytky, koukku, kaikkinensa. Näissä on tehty aika massiivisesti, tuohon runkoon pultattu tää. Tää pystyy kiskoon pikkasen isompaankin hevoskärryyn. Sitten kun meikäläinen kuskaa kaikkea rossipyöriä, kaikkea mahdollista lavalla, miten myös saadaan oikein toi lavalle tavara? Lähdetään katsomaan. Täältä klipsit auki, näin kummatkin puolelta.
lava-auto avautuu siitä. Siinä on hyvä sit vaikka vetää makkaraperunaa tuolla jossain grillipihassa. Aikaisemmas defusta oli aika mätä, niin se ei kestänyt astua päälle. Mut se on semmonen. Sit saa hyvin rossipyörää kyytiin. Ainut miinus tässä on se, tässä GrevCapissa, verrattuna siihen aikaisempaan, niin tässä on pikkasen lyhyempi lava. Niin meikäläinen joutuu varmaan pitää bulvaanisti pikkasen takaluukku auki, jos me rossipyörää kuskaa täällä. Mutta ei sit puhuta sit sen enempää. Sehän ei meikäläistä haittaa. Pikkasen meikällä tulee jo testosteroni ulos, kun vaihtui tällaiseen testovehkeeseen. Mikä tää on menosta vehe? Se on hyvä, kun laittaa alennusvaihteet päälle ja ykkösen tupaan, niin se menee vaikka puuhun itestä. Mut ei mitään, mennään itse asiaan. Niin kun yleiskuvaa muuttaa, tummat lasit. Edessä ei tietenkään ole tummennuksia, koska sehän on laitonta. Muistetaan se. No niin, täältä me avaan nyt tän. Se lähtee siitä. Me tänään pikkasen on kaunistellut tätä vehettä. Piti ihan niinku pessä ja puunata ja nopeasti vähän konehuonettakin pesin. Tää oli ihan todella ryöttäisen näköinen. Tältähän näyttää 2.4 turbodieselimoottori. Eli täältä löytyy ihan hervottoman kokoinen Holsteini tuolta. Eli Holsetin 40 superi. Tuolla on Holsteini. Sanoitte mitä tahansa, niin siellä on Holsetti. Työkoneahdin. Defenderes laitetaan. Se menee kiinni kuin lada-ovi. Koneeseen tullaan tekemään pientä päivitystä, koska Bikefin harvemmin jaksaa ihan vakiolla ajaa. Pääpiirteittäin siinä se on. Sisäpuolelle työ haluatte vielä nähdä. No hei, tuu lähemmäs, niin katsotaan sisäpuolelta vielä, mistä se näyttää. Sisältähän tämmönen uudempi Defenderi näyttää tältä. Pikkasen se totta kai poikkeaa siihen vanhaan malliin, mutta siinä on niinku jotain samaa kuitenkin. Siinä on vaihdettu muun muassa tommosta kunnon mokkarattia, ihan kokonaan erilainen kojelauta, uudet mittaristot. Vanhassa Defenderissä oli tuuletusaukot. Eli tässä on tehty tässä uudemmassa mallissa vähän niinku nämä samat muotoilut. Nämä oli käytännössä auki ja tässä on semmoset luukut, mitä pystyy tuot mekaanisesti sisältä avaamaan käsillä. Ja että se niitä luukkuja saa niin tiiviisti kiinni, että se puhalla sitä sisälle sitä kylmää ilmaa tai sitten kesällä kuumaa. Maailma. Tässä ei niitä ole, mikä on todella hyvä plussa. Tarkoittaa sitä, että sisätilan meteli on pienempi. Sitten tässä on panostettu noihin puhaltimiin vähän paremmin tässä uudemmassa mallissa. Täältähän myös löytyy ulkokuoreen tämmönen. Meikäläinen ajatteli laittaa siihen Suomen lipun sit juhlapäivänä. Siellä on jo reijät. Tässä on pieniä korjauskohtia heti niinku ostovaiheessa tiedossa jo. Eli nämä reijät. Täällä on ollut diskantit. Eli toisella puolella nähdään, täällä on diskantit täällä toisella puolella, mutta tää puolella ei. Ne oli hajonnut. Ja meikällä on nyt ajatus sitten laittaa siihen uudet diskantit. Tänne on laittu vähän niinku musiikkivehkeet paremmaksi täällä. Ehkä se. Tuolla on nimittäin supparit tuolla takapenki alla. Mennään kohta kattoo niitä. On. Juu. Siellä on oikein kunnon subwooferit. Täältä löytyy tämmösen Sonin niinku 2008 vuosimallin kajari. Bluetooth on löytyy, että ollaan sen verran nykyajassa kuitenkin. Perinteiset ohjaanviikset on täällä. Nämähän on totta kai sitä Defenderin omaa vanhaa luukkia, samaa luukkia mitä siinä vanhassa oli. Täältä löytyy tämmönen keskikonsoli, perus mukitelineet. Täällä on hirveä arkku, siellä me säilytään kaikkea henkilökohtaista ja ei niin henkilökohtaista tavaraa. Kirsto kiinni. Tänne on vaihdettu kokonaisuudessaan uudet penkit eteen taakse. Kattoverhoilu Alcantaraa ihan viimeisen päälle. Tämmöstä mokkamaista. Ja itse asiassa nämä aurinkolipatkin on tämmöstä mokkaa. Tää niinku hittaa meikäläisen diffe. Hyvällä maalla tehty. Täällä on ihan niinku AMG-tyylillä punaiset turvavyöt. Kyllä muuten kelpaa lähtee aamulta tai vähän 125 HV potkii pellialla. Niin punaiset vyöt päälle ja mennä kattoo takapenkille. Runko näkyy. Täällähän näkyy ihan runko suorastaan. Tätä on äänieristetty vanha omistajan toimesta. Eli täältä on kokonaan otettu penkit pois, kun nämä vaihdettiin. Ja siinä yhteydessä sitten on laittu äänieristemattoa sinne. Mä en ymmärrä, minkä takia ne ei ole sit vetänyt täältä kunnolla laittaa sisätilamattoa. En itse asiassa tiedä, miten näissä defeissä menee, että onko tämä sisätilamatto millainen se vakio. Mutta huomataan, niin täällä on se äänieristematto rullattu sinne paikalleen. Sen kyllä huomaa, kun ajaa, niin se ei ole niin kova metelinen. Näillähän täytyy jotain vissiin tehdä. Näille täytyy tehdä, kyllä. Ja nimenomaan tullaan siihen kohta, että mitä kaikkea meillä on ajatus tehdä tähän ja minkälaisia suunnitelmia tämän suhteen on. Tavarotilaa, penkit takapenkillä. Varmaan kiinnostaa, että minkälaiset nämä on niin kuin istua tämmöisessä GrevCapissa. Niin tosi napakat. Ryhti on kyllä, kun istus kirkossa. En ole hetken kirkossa käynyt, mutta tyttö on. Mutta kyllä tässä oikeasti lähtee jätkeekaan johonkin Viroon. No Viro, nyt on vaan Viro. Ja täällä alla tosiaan on ne supparit. Mie en sitten oikeasti ole kattonut, millaiset ne on.
Näkyykö? Siellä näkyy suppari. Nyt siellä on kaksi supparia, vai onko väärässä? Joo, siellä on kaksi supparia ja siellä on kotelot tehty sinne. Ja niitä pitäisi vähän säädellä. Ne on kuin Ground Zero. En tiedä, minne monituumaiset ne on sitä, miten niitä sanotaan. Onko se tuumaa vai mitä ne on. Mutta niitä pitäisi vähän katsoa. Tuntuu, että ne pikkasen niinku rupeaa särisee jossain kohin. Ehkä joku voisi varmaan auttaa meikäläistä siinä. Täällä takana on vielä tää rullaikkuna. Eli tän saa täältä auki. Eli jos haluaa takapäässä avata ikkunan, niin se onnistuu täältä näin. Morjes! Onhan se aika alfa tuote. Nyt ollaan täällä Defenderin sisällä ajamassa. Defenderille oikeassa paikassa, eli tämmönen Seppeli-Sora-tie. Ja sehän on niinku semmoinen sanonta, että mitä huonommassa kunnossa on tie, niin sitä parempi defelu ajaa. Ja se pitää ihan paikkaansa. Tää on niin maastovaihe, että morjens. Eli täällä on kuuslovinen loota. Pitkä joystick-vaihekeppiä löytyy. Tässä ei muuta kuin nauttii vaan matkasta. Tällaista tää meininki on. Joku kerryttelee tuossa eessä. Aina sitä joutuu jotenkin niinku... Jotenkin meikästä tuli todella aggressiivinen, kun me hommasimme, että meidän Defenderin, kun muita on vähän ylempänä. Menes nyt sitä eestä pois, että pääsee luukuttamaan. Jos sulla on rikollinen fiilis. Meillä on kieltämättä vähän semmoinen rikollinen fiilis. Täällä Venäjän rajalla Defenderillä, tämmösen Defenderin. Jos rajavartija tulee vastaan, niin 99-pinnaisesti pysäyttää kysyä, että mihin päin menossa. Aa, sinä ootkin se tubettaja, me on kattoo sun tubevideoita. Niin ne rajamiehet nykyään sanoo. Totta, terveisiä kaikille rajamiehille. Land Rover Defender saattaa pyörittää rajalua. No mistä tämmösiä Defendereitä saa? No ihan ensinnäkin näitä ei saa, vaan näitä ostetaan. Tää autohan peräsi semmoiselta firmalta, mikä myi Ukrainaa suojaliivejä, eli kunnon taisteluliivejä. Tässä oli tämmöistä niinku Suomi-leijonaa konepellissä ja sitten oli firman logot tuo kyljissä. Täällä kuskiovessa on tällaisia teippauksia, eli tässä on tämmöinen firman logo. No vielä tuo iso logo jäljellä. Konepellissä Suomi-leijona. Pyry ottaakin siellä logon viimeistä siivua pois. Ja tää on tämmöistä nyhräämistä, kun ei tää oikein lähde täältä. Lähetään vettä. Oi, että kun käy pahin mahdollinen. Vaikka tää on ihan jäätävän makea nyt, mutta tää ei todellakaan ole vielä valmis. Tähän tullaan tekemään vielä todella paljon erilaisia asioita. Ja siitä tullaan tekemään tänne YouTube-videosarjaa. Ai että, tätä meikäläinen on oottanut. Eli me ruvetaan rakentaa tätä Defenderia. Mekaanikko saa osallistua tähän toimintaan. En ole vielä sille sanonut yhtään mitään. Eli jos mekaanikko, mekaanikko, katsot nyt tällä hetkellä tätä videoa, niin... Tervetuloa tiimiin. Bye, finish back. Tämmösen vehkeen rakentaminen ei oo ihan ilmasta. Ja meikäläisen meni kaikki rahat tähän näin. Tasku taamottaa tyhjyyttä. Jos haluat yrityksenä tukea tätä meikäläisen YouTube-toimintaa ja mahdollistaa videoita ja tämän rakenteluun, joko rahallisesti tai sitten osien muodossa, totta kai näkyvyyttä vastaa, niin se olisi mahtava homma. Mut mikäli et, niin voit silti nauttia videosta, koska joka tapauksessa rupee rakentaa. Tässä kohti viimeistä otat tilauksia tää kanava, niin et missä ainuttakaan video. Jos olet video kattoo tänne asti, kommentoi W, eli W. Bike Fins aloin morjes. Kassi gear. Tää ei enää varmaan lähde käyntiin, koska tässä valot on ollut päällä koko ajan.